Ei vaan kaikille, jos täällä kaupassa on, tulkaa vaan tänne lähemmäs tätä nurkkausta, niin täällä keskustellaan Pirkko Saision kanssa Passio-kirjasta. Minä olen Jari Mäkäräinen, toimittaja. Ja hei vaan sinne ruudun toisellekin puolelle striimipalvelun ääreen. Ja tervetuloa Pirkko Saisio. Kiitos. Mä aloitan samasta. Aplodit, kiitos. Mä aloitan samasta, kun tuossa aikaisemminkin puhuttiin, koska tämä on mun mielestä itse asiassa tämän päivän aikana jotenkin niinku tullut vielä enemmän esiin tämä, että kuinka hieno kirjoittaja Mika Valtari oli ja hänen teokset ja miten mulla tulee tästä niinku tosi paljon hänen nämä parhaat romaanit mieleen, koska tässä myös on tämmöinen huima ajallinen kaari, ja draamallinen kaari. Ja samalla tavalla kuin Valtari, niin sä meet tässä tosi isoihin asioihin niin kuin lainkaan pelkäämättä. Että nykyään monet kirjat on aika lailla semmoisia ironisia ja kyynisiä, ja lukija saa itse tehdä johtopäätöksiä, mutta tässä puhutaan isoista asioista. Elämä, kuolema, rakkaus, usko, intohimo. Et toivottavasti ei ota loukkauksena tätä Valtari-viihdettä. En ota, mä en ollut ihan varma sanoa, että se Valtari-viihdettä vai viitettä. Viitettä, joo. En ota loukkaukseksi, enkä kauheasti innostukaan. En innostunut viimeksikään, kun puhuttiin tästä, mutta mä en pidä tätä siis itse historiallisena romaanina, mutta toisaalta Valtarin se Helmi, joka on Sinuhe egyptiläinen, niin eihän sekään historiallinen romaani ole. Sehän on niin kuin maailmankuvan sellainen kompakti paketti, joka on sijoitettu historiallisiin ja itse asiassa aika myyttisiinkin ja aika sellaisiin siis sopeutettuihin historiallisiin kuviin, koska se käy niin monta kulttuuria läpi siinä. Ja mä ajattelen itsekin Passiosta, että historia on ikään kuin kulissit sille, mikä tapahtuu sille draamalle, joka voi tapahtua missä ja koska tahansa. Mut jotakin samaa on siinä, miten lukijalle luodaan tässä kokonainen maailma, jonne voi mennä. Ja ilma, jota hengittää, ihmiset, joihin voi tutustua. Ja se luodaan niin äärimmäisen hyvin, että tässä ikään kuin Passio ottaa vähän niin kuin lukijaa kädestä kiinni, että hei, nyt mennään. Joo, hauska, jos noin on. Tai olen tuosta saanutkin, että se on niin kuin koukuttava teos, niin olen saanut palautetta. Kuitenkin siis niin, että toivoisin, että se on semmoinen, että kirjailija niin kuin tarjoaa sen maaston, missä lukija vapaasti kulkee, että se on niin kuin tulkinnoille vapaa. Ei niin, että ei mulla mielipidettä niistä ollut, että mä en heitä sitä niin kuin lukijan vastuulle sitä, että mitä tapahtuu. Että mä kannan niin kuin ikään kuin vastuuni siitä, mutta mä toivon kuitenkin, että se on sillä tavalla vapaa se maasto, missä lukija kulkee. On, ja se on aika ihana maasto, että siellä haluaa välillä pysähtyä ja makustella sitä paikkaa, minne on mennyt ja pohtia niitä ihmisiä, joita on tavannut ja ennen kaikkea miettiä, mitä on juuri lukenut. Meillä on kuitenkin aika paljon romaaneja, jotka suhtautuu kaikkeen jotenkin semmoisen ironian kautta ja ne on vähän niin kuin ensyklopedioita, että lukija laitetaan itse tekemään oikeastaan sitten sillä tavalla kaikki työ siellä, että siellä on niin kuin säkillinen tavaraa pohjalta 1000 sivua ja onnea vaan matkaan sinulle lukija. Okei, joo. Oliko sulla kysymys? Niin, no siis, että tämä ei ole sellainen, että tässä niin kuin, että vaikea uskoa esimerkiksi, että tämä on niin kuin jotain 700 sivua, koska tämä tuntuu niin kuin paljon lyhyemmältä kirjalta, tämän niin kuin lukee tosi nopeasti ja vaikea heittää sitä pois käsistä, paitsi miettiäkseen jotakin, mutta että tässä on semmoinen ovela käyttöliittymä, sanotaan sitten niin, että tätä on hieno kokemus lukea. No mä oon siitä tosi iloinen ja toihan on erilainen kuin mitä mä oon ikinä kirjoittanut ja korona-ajan tuote siksi, että se on niin pitkä ja oli kerrankin todellinen rauha kirjoittaa eikä kiire minnekään. Ja oli suljettu
Mutta mulle tapahtui jotain sellaista myöskin vanhanaikaista ton kirjan suhteen, että mä oon aina ihmetellyt kirjailijoita, jotka sanoo, että niiden on vaikea luopua henkilöistä. Ja musta se on niinku kauhean kummallista. Ensinnäkin mä oon aina, ja ton romaanin kanssa erityisesti, onnellinen siihen, että se joskus loppuu. Koska niinku, että kun se piste on se, että mä liikuttaa myöskin se, että mä oon vihdoin vapaa taas. Mutta ton kanssa kävi nyt oudosti niin, että mun ei ollut varsinaisesti vaikea luopua noista henkilöistä, mutta ne ei suostunut luopua minusta. Mä 6 viikkoa ton jälkeen näin joka yö unia, että ne tuli, että mulla vielä, mä haluaisin painottaa tätä ja tällainen kohtaus, että tässä ei lainkaan käsitellyt. Ja sitten alkaa tulla uusia ihmisiä, että minua ei ole käsitelty ollenkaan tuossa kirjassa. Ja anna tilaa ja miten sä voit ohittaa tämän. Ja tämmöisen mä joka aamu herään siihen, että luojan kiitos, sehän on painossa. En voi onneksi enää lisätä, enkä muuttaa, enkä poistaa, enkä panna uusia henkilöitä. Mutta miten tällainen romaani syntyy? Tuossahan on tosiaan juoni, joka voisi sanoa, että sitä lukee kuin jännitysromaania ikään. Sitten tässä on paljon muutakin, mutta sitten tässä on nämä erilaiset paikat. Tässä ollaan 1400-luvun lopulla Italiassa, hahmoja, paikkoja, tapahtumia, jotka me hyvin tiedämme historiasta, Turhuksien rovio. Sitten tässä mennään tämän kullan perässä sit oikeastaan pitkin Eurooppaa ja eri aikakausia. Missä törmäsit tähän koruun ja ideaan, että sitä kautta sitten mennään satoja vuosia pitkin poikin Eurooppaa? Mä en suoraan sanoen muista, vaikka mä aloitin tämän vasta 8. kuukaudessa, mä kirjoitin tuon, että mutta niinkään pitkälle mä en varsinaisesti muista, mutta sehän on nyt niin kuin itse asiassa dramaturginen. Sehän on tämmöinen dramaturginen apukeino, käyttää jotain yhdistävää tekijää, mutta siihen kyllä sitten heti liittyy semmoinen, mä oon kirjoittanut Kullasta ennenkin, nyt mä muistan sen, ja se on Eeva Vainin romaanissa Kulkue, jossa kulta kulkee koko ajan, se kulkee semmoisena kauhun elementtinä, koska siinä minäkertoja kertoo, että miksi tämä ei ole maailman uutinen, että eteläamerikkalaisesta kultakaivoksesta on löytynyt lasten luurankoja, jotka on siis olleet orjatyövoimana siellä, koska se on siis niin kauhistuttava kuva niin kuin siitä kullan hinnasta ja kullan himon hinnasta. Ja se nyt on tuossa kirjassa niin kuin toisenlaisena kuvana kulkee siellä, että se on konkreettinen valtavan iso koru, kun toi kirja alkaa ja jossa myös ihmisten usko on kauhean konkreettista. Ja siitä se alkaa siis itse asiassa niin kuin vähitellen hajota maailmaan pienemmiksi palasiksi ja siihen lisääntyy niin kuin metalleja, jotka yhtäkkiä ei olekaan enää sen kullan arvoisia. Että se kulkee nyt myös sitten sellaisena tiettynä metaforisena, dramaturgisena elementtinä siellä. Mutta mistä mä sen nyt keksin? Ja ihan toisenlaiset suunnitelmat mulla oli käyttää sitä korua kuin mikä nyt tuossa toteutui. Niin kuin nyt yleensäkin mun tapa kirjoittaa on niin, että mä aloitan alusta ja me kirjoitan loppuun, enkä kirjoita sieltä välistä mitään. Mä palaan kyllä, jos joku niinku asia muuttuu siellä, mä voin palata sinne alkuun. Se on nyt kivaa, kun voi kirjoittaa tietokoneella, kun mäkin vihdoin suostuin siihen. Mutta vähän se, että kun rupeaa kirjoittaa kirjaa, niin tie vie sinne, minne se vie. Että jos sen antaa viedä. Ja tosiaan tässä on aika mielenkiintoista, että tosiaan se ihminen, joka eli silloin 1400-1500-luvun vaihteessa, niin he ottivat uskonnon kovin vakavasti ja silloin tämä korukin oli ehyt. Sitten taas kirjan loppuvaiheessa, niin kuin lähempänä meidän aikaamme, niin oikeastaan se uskontoakaan ei oteta niin vakavasti ja sitten se korukin on niin kuin tavallaan hajonnut. Mutta jotain uskoa eläminen vaatii edelleen ja mun mielestä usko on tässä, niin kuin ei niinkään uskonto, mutta ehkä joku tämmöinen usko on aika iso teema.
Niin mä sanoisin sitä niin kuin tietynlaiseksi hengellisyydeksi tai spirituaalisuudeksi. Että mä tosi kauhean kiinnostuin sitten kuulemaan lukijoilta, että säilyykö se siellä loppuun, koska jotkut lukijat ovat olleet, ja tällä ei paljon nyt ole lukijoita vielä ollut, tähän vasta ilmestyi juuri ja ei ole kritiikkejäkään ollut kuin yksi. Somekritiikki on tuolla, mutta et säilyykö se niin kuin muuntuneena siellä siinä, niin kuin, mitä se nyt ikinä onkaan, sellaisena, että valoa on jossakin, missä on täysin pimeää, kuten Salavetskin vankileirillä. Ja se on, niin kuin, se on muuttunut sisäisemmäksi. Se mikä tuossa nyt, että alussa se on konkreettista, se usko. Ja sitten mä oon aina kiinnostanut toimia. Tämä on kolmas kerta, kun mä kirjoitan Savonarolasta muuten. Koska mä kiinnostan, että tämmöinen hahmo ilmestyy keskelle renessanssia. Silloin, jolloin kaikki niin kuin kukoistaa ja siis on kaikki on mahdollista. Ihmisen mahdollisuudet on valtavat ja siellä on, se elää Da Vincin aikaan. Ja Da Vinci niin kuin luo ja rikkoo ihmisen niin kuin kaikkia rajoja siis luovuudella ja kaikella. Ja sitten tulee yksi, joka on täysin askeetti samaan aikaan. Keskellä niin kuin Firenzen kukoistavaa renessanssia. Yksi vaatii, että tästä kaikesta pitää luopua ja saa myöskin valtavan määrä kannattajia. Kiinnostava hahmo. Sitten mun mielestä tässä on kiinnostavaa sekin, että tässä on identiteetit läsnä ehkä hieman eri tavalla kuin niillä, jotka nykyään tämmöistä identiteettipolitiikkaa ajaa. Ja tässä on tämmöinen lause, että ihminen, jonka ei koskaan ollut pakko elää toisena, kuolee maailman syvyyttä tuntematta. Ja se on semmoinen, joka kyllä pysäyttää lukijan aika pitkäksi aikaa. Ja et niin kuin me joudutaan olemaan aika monena täällä maailmassa. Joo, se on nyt varmaan monena on jouduttu olemaan jo. Varmaan siis henkilökohtaisesti tietysti on mulle monestakin syystä tuttua problematiikkaa tai tematiikkaa, ja eihän se nyt vähiten vaikuta se, että mä oon näyttelijäkoulutukselta, mutta miksi mä oon näyttelijäkoulutukselta, niin kun mä kuitenkin oon itse asiassa kirjailija, niin se on sitten taas niin kuin vastaus siihen, että tämä on, tai joku vihje siihen, että tämä on omaa tematiikkaa, mutta se on se toinen teema, joka tuolla toivoisi, että se näkyisi, että se toiseuden pakko ja sen toiseuden vapauttava vaikutus. Ja sitten tästä lukijana saa myös kosketuksen siihen, että taide on aina jonkinlainen ihme ja taide on aina totta. Ja tässä on tämmöinen kohta, jossa kun tämä kirja on Virossa, niin siellä on tämmöinen Greivi von Weisburg. Sitten on tämmöinen kuvataiteilija Jan Haamer, joka tekee Greivin vaimosta muotokuvaa. Ja tämä Greivi havaitsee siinä kohtaa, että ja sanoo taiteilijalle, että te maalaatte asioita, joita ei ole olemassakaan, mutta jotka ovat silti totta. Ja taiteilija myöntää, että se on taiteen tehtävä. Ja Greivi jatkaa, että te näytätte maalaavan vaistonvaraisesti asioita, jotka jo tiedätte, mutta joita ette tiedä tietävänne. Ja vielä kysyy häneltä, että ymmärrättekö mitä tarkoitan, niin tämä on myös semmoinen, mitä lukijakin pohtii, että taide, se kertoo meille jotakin, jota varmaan se taiteilija itsekään ei aina tiedä kertovansa. Me ei aina ymmärretä ymmärtävämme. Joo, nyt mulle tulee mieleen, tämä samainen Eeva Vainmon pseudonyymi kirjoitti kerran, että kirjailija ja lukijan suhde on alitajuntojen hillitöntä parittelua. Ja se on se juuri, että siellä ei ole tietoinen toinen, eikä siitä parhaasta. Tietenkin niin kuin kirjailijan pitää olla tietoinen rakenteesta ynnä muusta sellaisesta, mutta siis se, mikä siinä niin kuin taiteessa puhuttelee, niin se on siis sen tekijän kannalta, se on niin kuin piilotajunnan vapautumista. Siis se on, että jos se portti on auki, niin se on oikeastaan silloin mahdollista tehdä oikeaa taidetta sellaista. Ja se on siis vastaanottajalla sama juttu, että vastaanottaja ei tiedä,
mitä se kokee, eikä sen tarvitse tietää. Siis että se on oikeastaan aina kauhean masentavaa, jos saa kauhean tarkkoja sellaisia niin kuin analyysejä teoksista, jossa se mikä on olennaista, eli se on se alitajuntojen, piilotajuntojen hillitön parittelu jää puuttumaan. Ja tämä kehottaa siis meitä pitämään kanavat auki ja tavallaan antautumaan taideteokselle. Ja siinä mielessä tämä mun mielestä vertautuu kaikista suurimpiin taideteoksiin ja niin kuin tärkeimpään kirjallisuuteen. Ja on sellaista, koska siinä on tämä tämmöinen tavallaan sekä mystinen että pyhä, mutta myöskin tämmöinen niin kuin täysin järkiperäinen elementti, jonka voi sitten siinä mielessä ymmärtää, että niin, se on taiteen tehtävä kertoa meille asioita, jota ehkä mitenkään muuten ei pystytä kertomaan. No joo, siinäpä se on, että et taidehan on, ja sitten vielä eri taiteenlajit kertoo niin kuin, eri tavoin, siis koskettaa eri tavalla, ja sitten kirjallisuudellahan niin kuin sitä voisi kuunnella myöskin niin kuin musiikkia, että sitä ei tarvitse koko ajan niin kuin ymmärtää älyllään, että se ei ole mikään pelkkä älyllinen konstruktio tai älyllinen konstruktio ollenkaan, mutta joo. Ja siinä mielessä mä voisin tälle kirjalle, vaikka kirjakaupassa ollaankin, ennustaa myös ihan hyvää tulevaisuutta tämmöisenä äänikirjana, mikä halusimme tai emme. Joka tapauksessa on yhä isompi osa kirjallisuutta ja ihan hyvä keino sitten ihmisille myös nauttia kirjallisuudesta, koska tässä on joitakin semmoisia elementtejä, jotka melko varmasti toimii hyvin äänikirjana. Sä oot itse tehnyt tämän äänikirjaksi, minkälainen kokemus se oli? Joo, tuo hirveätä kuunnella omaa ääntänsä, sehän nyt on aina vaan, että kun sitä joutuu, ja mä tänään on tehnyt siis korjaukset, että tänään se on varsinaisesti tullut valmiiksi. Mä kärsin oman ääneni kuuntelemassa, mä kärsin esimerkiksi kuvassa ja elokuvassa oman naamani katsomisesta, että mä niitä toivottavasti muuten ei kärsi yhtä paljon. 24,5 tuntia on lopputulos, noin 35 tuntia mä sitä luin. Se on niin kuin aika pitkä rupeama. Mä en itse kuuntele juurikaan äänikirjoja, mä en paheksu sitä, että ihmiset kuuntelee. Mä oon tuosta huomannut, että on ihmisiä, jotka elämäntilanteensa takia, siis sanotaan pitkiä matkoja, työmatkoja, tai sitten on pieniä lapsia ja näin, niin siellä on niin kuin paljon sellaisia hetkiä, jolloin on ainoa mahdollisuus keskittyä johonkin, ja varmaan äänikirjan niin kun suosio perustuu myös tällaiseen. Romanin nimi tai otsikko on Passio, ja siitä tulee tietysti mieleen monenlaisia passioita, niin kuin merkittävintä musiikkia, mitä melkein länsimainen sivistys on tuottanut, ja ehkä herättää jotain tämmöisiä mielikuvia, mutta siitä tulee myöskin mieleen joku tämmöinen niin kuin viritys, millä tämä kirja toimii, ja ehkä myös se, että ja kansi oikeastaan myös tukee hyvin sitä käsitystä, että lopultahan tässä on myöskin jonkinlaisesta armosta kysymys. Mä oon siihen tietenkin itse jäävi sanomaan, mutta mulle tulee, että se on passio, paitsi niin kuin kärsimysnäytelmä, myös passion, eli intohimo, ja tämä armo, toivottavasti on näin, että se on jotenkin katarttinen kokemus. Sitä mä toivon, mutta mä en voi itse sellaista väittää, kun se jää kyllä sitten vastaanottajien arvioittavaksi. Kiitos. Tuohon varmaan hyvä päättää tämä keskustelu. Vai onko kysymyksiä yleisöstä? Sanotaan myös mikrofoni tuonne striimin takia, että jos se vielä sinne menee, niin eli semmoinen havainto yleisöstä olisi niin kuin 1800-luvun kirjallisuutta. Tekijänä en osaa sanoa mitään siihen. Eikä mun tarvitse.
halusin semmoisen kysymyksen sulle esittää, kun mä en ole sun kirjaa vielä lukenut, mutta tosta mitä sä sanoit aikaisemmin, ei äänikirjoista, mutta siitä, että sä oot ruvennut nyt kirjoittamaan koneella, eli tietokoneella tuota tekstiä. Monet puritanistit ajattelee, että kirja pitää lukea ainoastaan kirjana, että äänikirjat ja sit varsinkin tuommoinen sähköinen kirja, jos sama asia, että se menettää. Miten sä kirjailijana ja kirjoittajana ajattelet, että menettääkö se teksti jotain silloin, kun sä siirryt kirjoittamaan tietokoneella? Päinvastoin, mutta se muuttui kyllä, koska siis ennenhän joutui kirjoittamaan tavallaan, jos ei halunnut tehdä kauhean sotkusta jälkeen, niin joutui kirjoittamaan niin kuin päässään sen valmiiksi sen lauseen. Sitten kun sen kirjoitti paperille, jos siitä kauheasti muuttaa, niin mulla oli semmoinen, että kun tuli 3 virhettä, jotka kynällä korjasi niin kuin paperille, niin mä kirjoitin sen sivun uudestaan. Että se on, kun semmoista sotkusta teksti on inhottava lukea, se ei anna sitä niin kuin elämystä. No nythän toi on sitten, kun kirjoittaa kaunokirjallisuutta ja ehkäpä melkein mitä tekstiä tahansa niin kuin, tietokoneella, niin se on niin kuin muovailuvahaa. Senhän voi aloittaa mistä tahansa, lisätä ja pyyhkiä yli ja palata alkuun ja panna sinne väliin ja vaihtaa sanajärjestystä. Se on ihanaa. Niin varmaan, eli se on just niin kuin sanoit, muotoiluvahaa, eli sitä pystyy sitä tekstiä muokkaamaan eri tavalla kuin nyt jos, ja ehkä siitä tekstistä jää jotain olennaista pois silloin, jos sen kirjoittaa käsiin ja sitten ei halua käydä. No tulee semmoinen laiskuus esimerkiksi mieleen, että onko ihan pakko vaihtaa tuohon enää, kun tämä menee niin sotkuksi, että nyt ei tule semmoista, että sitähän voi vaihdella loputtomiin noita. Mä haluaisin kysyä, minkä takia sä et ole vihainen, kun kaikki kirjailijat nykyään kirjoittaa ja kaikki kirjoittaa vaan siitä, kuinka kamala ja paha maailma on. Ja sä et ollenkaan kirjoita siitä, miten kamala ja paha maailma on, etkä ole yhtään vihainen. Niin mikä on tämä ajatus tässä takana? Mä oon varmaan niin vanha. En mä osaa sanoa. Mä jotenkin huomaan, että jotenkin niinku sitä, ne ihmiset muuttuu, kun ne muuttuu ymmärrettäviksi, niin ne muuttuu rakastettaviksi. Sille ei voi mitään, on ne miten hirveintä niinku tahansa. Ja sitten kun niistä kirjoittaa, niin niitä alkaa niinku pikkuhiljaa ymmärtää. Nehän siis, se on niin absurdia ja kuulostaa mystiseltä, mutta se ei varmaankaan sitä ole. Mutta että kun rupeaa kirjoittamaan jostain henkilöstä, niin sitä ei, kun muutama luonnehdinta tai muutama repliikki esimerkiksi, niin se on jo valmis. Sen jälkeen se menee ihan minne sitä huvittaa. Se ei tottele siis hetkeäkään kirjailijaa enää sen jälkeen. Niitä ei saa liikkeelle ja ne lähtee menemään jonnekin. Ja vaikka kuinka pyyhkii yli ja aloittaa niinku uudestaan, että kun, et sä et voi mennä tonne, kun tää ei tue tematiikkaan. Ne menee vaan. Ja sitten ne muuttuu rakastettaviksi. Jees, kiitoksia. Ja siksi lukijana sitten on vaikea laskea tuo pois käsistä. Ja on silleen, että mitä, joko se loppuu, että voi ei. Et mä olisin halunnut vielä olla näiden ihmisten kanssa, mutta sen voi sitten lukea tietysti uudestaan. Niin, tämähän oli vasta ensimmäinen osa.